keskimääräinen puolelle selkärankari. No. Tästä otetaan tämmöisen vielä tuota paistinpannuun tää keitto, mutta loppu laitetaan sitten tuon saapumussiin. No eikö siitä olisi keitto hyvät liemet lähtee. Tuo oli vähän liian allailta tuo viiltoni. Tähän jää nämä. Tämä pitää ottaa pois tästä. Normaalisti tämä jää jo tuonne selkärangan mukaan. Kuhalla ja ahvenella on ihmeellinen tämä tämä kylkiluut, että se vie aina veiten tuonne syvään. Siitä tulee semmoinen paksu viilto pakosta. Noin. Ennen kuin saa kylkiluotilta. Kuhaakin pitää sitten suomustaa tässä loppuvaiheessa. Kuhaahan kylkeen jää semmosia tummia laikkuja tänne tuohon. Joo. Aika perusteellisen hyvin lähtee, siihen paljon lihaa jää. Tästä pitää ottaa sitten tämä nyt sitten taas tuota tästä bilepuolikkaasta tämä kuppi. Kylki ruudut pois siitä. Noin. Taas siinä on semmoinen tumma reuna tuossa. Aivan. Se oli 3 minuuttia 21.